Joo, sehän on keskiviikko. Lunta vaan tupruttaa. Joo, tässä on perinteiset. Ihan perinteinen kuvio ja lähettää salille. Jumpalle tuosia. Lauantaina ei suota kyllä radioon nyt olla, että minähän suunnittelin taas alakuillosta pitänyt lähteä sen kylillä käymään, mutta siinä tullaan nyt useampi kaveri varmaan. Kaveri minun luo, niin ne on semmosia, että ne ei halua kamerassa kyllä näkyä, että sitä sillä pystyy siinä lähetykseen keskittymättä. Silloin keskitytään ihan kavereihin kanssa olemiseen ja illan viettoon. Olen hakkeroinut tänne sisäänpääsykortin. Toivottavasti vartijat eivät ole paikalla. Joo, lähdetään nyt kotiin päin ja paskatokaassa pitää käydä kyllä matkalla. Hakke kahvia ja mitäs muuta? Maetto. Mitäs muuta? No en tiedä ainakin niitä. Kahvetta ja maitoa. Ja minä olen itse asiassa minä olen nähnyt aika usein niin nyt niin sitä tarinanurkan vitosen paskapresen akko. Tuskinpa tuo tietänyt, että se on tarinan piäs. Liekkö tuo älynyt, että on vähän ryppyreikä sonnassa, mutta eikä tulla niin väliin. Sen kun paljastas kuka se on, niin saattais sinne tulla viestiä, että pitääpä kuraperse. Perkele, kuraperse saatana. Ihan varmaan vittu minun tuurilla tulloo tuo saatana seuraavan siihen kuin paskaneen perse. Yltäpietä sonnassa koko akka varmaan. Ja Keravalla pitää tosiaan käydä Mio sitten nussimassa tuossa, kun Mialle terveisiä, niin kyllä minä tässä jossain vaiheessa tulen siellä käymään ja sinäkin voit tulla tiellä käymään, niin nussittaa vittu oikein kunnolla sitten. Ei kestä mulla pokka, on tämä vittu paskatokka. No mitkäs tuossa ne teillä on? Helen. Tuo. Vittu tämmöset pari jalakka. Tanssi eri paskka. Terve. Terve. Aha, kahvit aina. Nyt arvostellaan kahvikato. Jaa, no niin. Aha, no niin. Siinä on tulee tätä tummaa, jos maistuu, ja vaaleepaa. Siinäkään on vaaleepaa. Santsikuppi kuuluu hintaan. Kuulut, tämäkään on tumma. Siinä on tumma. Kun tässä maksimakasin se kuitenkin on tämä kahvila, niin siinä on presidentti tumma paahto. Kyllä tämä tumma paahto kahvi on vaan 5/5. Hei, nythän minähän ostin tuossa uudenlaista kahvia, katsotaan. Tuomosta osti. Vaolik Mundo. En oo maistanut ennen. Roastleveli 3 on tuo paahtoaste. No ei tuo... Tämä nyt ei ihan tummo oo, mutta... Maastetta nyt Wix. Olikohan tämä, 4 € pinta? On se yli 4 €. Aika kallis kahvi, mutta... Kyllä sitä hyvästä kahvista voi maksaa. En tiedä, että minkälaistahan tulis, kun semmoista pavuista niin ite vien tässä koneella. Tuliskohan hyvää kahvia. Kyllähän ne muuta ihan parhaat olis tommoset pannukahvit. Pannukahvit saatana. Pitäisköhän ostaa tommonen pannu ja ruveta tekemään ainakin pannukahvit. Kunnon vanahan kansan pannukahvit. Jonkun pimpsalore kuhtus aina keettelemään, sieltä tulee hän pannukahville, niin samalla lipasis vähän vittua, pituuhuulten välistä häpyyhuulten välissä vähän lipasis siinä kahvinkeiton yhteydessä. No sitä ensin juodaan kahvit ja sitten nussit.
Laitetaan vittu hätyhuolet vinkun. Tuossa on kanssa hyvä nuuska, tästä on tykään. Knox Stark. Knox Stark. 5/5 nuuska on tämä kyllä. Paskatokka, järkyttävän halvalla. Katsottavasti mitä tältä paskatokasta saa halavalla. Mitä, eikö ole vielä... Eikö ole vielä mukaan yhtä preekkoa mainostettu siellä? Eikö ole yhtään preekoa? Melissata on... Laittaa tuokin olla aika paskamerkki. Voi vittu. Denver Full HD Action kamera. 69 €. Kyllä se mennöi ihan samman kastin kuin vittu preeko. Ei voi muuta sanoa. Siitä vittu joulus vain elämää levy. Voitte syödä sisäfileä pihviä ja itke porukalla pöydän edessä. Näitä on näitä joka paikassa, tätä Melissata. Onko tämä nyt tämä Melissa joku preekon vittu, se on varmaan vaihtanut nimeä, saatana. Joka puolella tuntuu tuota Melissataa olevan. Mikä vitu Melissa? Tuo Tinder-sovellus on ihan hyvä. Minä laitan tuon Tinderin tuohon puhelimeen. Minä tuossa jutellut joittekin kanssa sinne. Tuosta ihan läheltä on. Kuopiossahan yksi akka, niin se on vähän niin kuin sillä, että pitäisi niin kuin seurustella. Seurustella ennen kuin pillua tulisi, että se sanoo, että se ei riitä, että se sanoo, että hänen pitää niinku kokonaisuudessa kenen kanssa, että muuta ei onnistu, niin ei se kyllä potun kanssa semmonen onnistu, että minähän en kyllä seurustele ennen, että jos ei pillua tule, niin vaan nussimista ja sillä selvä. Ei mitään muuta. Sain jotkut sanoa, että minä tiedän liian vähän videota, niin nyt vittu oikeesti. Nyt jumalauta noita juttuja, saatana. Suomessa on 572 listattua vlogaajia, jotka on listalla. Ja jos katsotaan kuukkaavessa, niin minä tiedän seitsemännes eniten videota, että eniten tekee niillä. Sitten on Pasi Viheraho, Mr. Elevan, Talla Hassa, mikäs vittu se tuo oli, Matias Keskitupa, Niiskutti. Sitten on minä, Uncle Sam Patriot, Marko Vanhanen ja Mr. Viiksit. Siinä on niinku 10 kärki. Pitää joskus ihan testimielessä tehdä semmonen, niin pitää semmonen kuukkaven taako. Kuukkaven parin taako tuossa ja... Niin kahtata, minkälaista avautumista siltä ruppee tulemaan. Todennäköisesti tullaan varmaan, että minä unsuppaan sinut. Ja niistähän minä nyt evelitä hevon vittua, kai se kun minut unsuppaa. Tilaajia tulee ja tilaajia menee, mutta pottu vain porskuttaa. Vittu saa!